tänne pohjatarvisteelle sitten semmoinen levy, johon sitten ne auran aisat kiinnittyy. Ajattelin, mä teen tähän runkoon muutaman semmoisen korokemutterin, johon se sitten saisi kiinnitettyä ruuveilla sen levyn, että sen pystyisi sitten irrottaa tarpeen mukaan. Sitten siihen levyyn hitsaisi sitten semmoiset korvakkoot tähän alas, joihin tulisi sitten se aisa kiinni. Tämä on sitten se pohjaan tuleva levy, ja jos ajattelee, että tämä on ylöspäin, täällä menee mönkiä runko, tähän hitsaa kiinni tämmöiset korkepalat, se on tietysti reikä läpitte, ja sitten sinne mönkien päähän runkoon hitsaa mutterit, jolla se saa tuolta alapuolelta ruuvilla kiinni tähän mutteriin, ja se tekee sen tarvittavan korotuksen sitten tuohon alapintaan, tekisi sitten se korvakke niille aisoille.
Tänne mönkkärin pohjaan on nyt hitsattu mutterit. Sitten nämä holkit on tässä levyssä kiinni, niin se on helppo näillä 3 ruuvilla sitten ruuvata tänne pohjaan. Ja sitten jos tarvii tehdä huoltoja jonkun systeemien kanssa, niin ton saa tiputettua tosta sitten helposti alas. Seuraavaksi tarvitsisi tähän tehdä sitten jonkinnäköiset kannakkeet sitten niille aisoille. Mä kävin katsomassa uusia mönkkäreitä, niissä oli käytännössä noissa kaikissa semmoiset pikairrotettavat lumilevyt, niin mä mietin, että saisiko tähänkin tehty jonkinnäköisen pikalukon, mutta sitten taas jos se olisi vaan normaali tappi, 2 tappia täältä näin, niin eipä se käynyt kovin kummonen olisi asentaa sitten ja irrottaa jos tarvii. Tuossahan olisi tuossa pakoputken ja ton jarrupolkimen välissä kyllä tollanen sopiva slotti tolle. Jarrupoljinta voisi pikkasen vääntää ulospäin, se ei olisi mikään iso homma. Niin tää mahtuisi tästä välistä menemään, niin jäisi mahdollisimman paljon maavaraa sitten. Täällä keulassakin se tulisi aika hienosti, kun tosta pokkaisi tämän putken, sillä se tulisi tästä tänne tuohon keskelle ylös. Niin siihen saisi se auran keskilinjan aika hyväksi. Tuo toinen puoli, eli mönkkärin vasen puoli, olisi sitten vielä helpompi tehdä. Se saisi mahtumaan tuosta runkoaisan alla ihan tosi hyvin. Tuo pakoputki on vaan tuossa aika lähellä, mutta voisi olla, että se mahtuisi olemaan kyllä tuossa. Tästä tilanteesta se tietysti laskisi sitten tänne alas, kun aura laskee taas niin kuin yläasento. Nivelpiste tulisi tähän sivulle sitten. Siihen tarvii tehdä sitten sellainen kokonainen kannake, että siitä tulisi sitten kaksoisleikkaavaksi. Nyt jos se tästä laittaisi vaan kyljestä kiinni, niin se olisi vaan toiselta puolelta tuettu ja se aika varmasti vääntyisi tuossa kun käyttää. Tähän aurojen takapäähän tarvitaan jonkinlaiset nivelet ja mä kävin katsoa sitä IKH:sta, niin ne oli aika arvokkaita, niin mä sain vinkin yhdeltä kaverilta, että hommaa tämmöisen työntövarren. Et siinähän on tommonen valmis pää, ja niitä on siinä tietysti 2 kappaletta, ne on aika vankkoja, ja tää tämmönen työntövarsi maksaa joku vähän reilu 20, eli se on niinku vähän toista kymppiä per pää. Sillä hintaa ei saa minkäännäköisiä varrellisia laakereita. Koska nivelpiste on tässä näin, missä mä nyt tätä vähän suunnittelin, niin tää mahtuisi tuolta välistä oikein hienosti. Niin tähän jäisi hyvin maavaraa ja näyisi täällä siististi täällä paketissa. Tuohon pitää tehdä sitten vaan jonkinnäköiset kannakkeet. Akselinpätkä tässä on vaan mallin vuoksi, että tarvii tehdä semmoisia, että tässä on levyssä kiinni kannake, toisella puolella joku kannake ja se tulee tänne ylös kiinni ja siihen saa sitten tapilla päästä kiinni. Se on helppo asentaa sitten, jää vaikka jumiin, niin irrottaa vaan ne tapit ja tiputtaa tämän koko auran alas. Noissa nivelvarsissa nuo päät on 3/4 tuumaa ja eihän mulla semmoista poranterää ole ja enkä nyt tietysti saakkaan mistään tähän hätään, niin mä taidan tuolla avaruuspäällä porata nää auki. Ja tää toinen tässä oli niin lähellä tätä reunaa, että mä taidan tehdä vielä sillä lailla, että se tulee semmonen epäkeskeinen poraus. Saa nähdä millä ei käy. Korvakkeet tuli nyt tänne näin. Pitää sitten hitsata nuo kiinni vielä. Mulla on tuo kaasu tuosta hitsauskoneesta niin loppu, että mä tarvitsen vaan heppailla ne vähän kiinni. Tähän sitten seuraavaksi täältä ylhäältä jonkinnäköinen kaari tänne, että se tukeutuu myös täältä toiselta puolelta. Mä vähän katselin, että tää olisi voinut ehkä, jos olisi tehnyt tuolla isommalla tapilla, ja sitten tänne olisi tehnyt semmoisen pitkän holkin, niin se olisi voinut kestää sellainen toiselta puoleltakin vaan tuettuna, mutta tää on 19 millinen vaan tämä näin, niin se voi olla viisaampi tehdä tänne se tuki. Tällainen herkullinen, vähän ruosteinen pala löytyy. Toi muistaakseni niin tämän tallin alta, kun me kaivettiin tää, niin se oli joku lipputangon pidike tai sellainen. Tulee paha uusia käyttöisäkin.
Mä saan ton levyn nyt vähän pilkottua pienemmiksi, niin seuraavaksi tehdään tuohon nuo reijät. Se on nyt tässä kohtaa vielä aika helppo tehdä ennen kuin saa noita muotoja tuohon tehtyä. Siinä on korvakkeet valmiit. Täytyy sen verran sanoa, että ei ole millään tavalla maksettu mainos, mutta mä ostin tommosen 40 voltin rälläkän. Se on ihan eri levelillä tämmöiset 18 voltin laitteet. Joo, se on aika paljon isompi ja painavampi, mutta se teho ja se pyörintänopeus on ihan eri. Mä leikkasin nämä 2 kappaletta aika paksua terästä kuitenkin, kaikennäköisiä muotoja ja pyöristyksiä. Niin tästä lähti 4 amperitunnin akusta 1 tolppa. Jos tällaisella 18 voltin jutulla yrittää tulla vähänkään kovempaa, se ei kestä kuin ihan hetken. Pikkukone hyytyy kanssa. Se millisellä laikalle on ihan ok, jos tekee ohkaisia juttuja tai vähän hivasee jotain nurkkaa pois, mutta tää tehokkaampi on niin ehdottomasti suosittelut, jos on tarvetta tämmöiselle kovemmalle työlle. Mulla on tää tallikin niin pieni, että mä en oikein halua täällä sisällä kauheasti pöllyttää. Täällä tulee tää ilma ihan kauheaksi. Mä tuossa pihalla sitten aina rälläköitte ja maalaile. Toi on ihan huippukätyä ottaa sitten mukaan tuo akkurälläkkä. Sitten jos oikein kunnolla tarvii leikata, niin sitten tietysti ottaa johdollisen koneen. Mutta tommonen tällaiset korvakkeet kun mä nyt tein, niin ne meni näköjään ihan heittämällä tuolla 40 voltin koneella. Nämä korvakkeet tulee sitten tänne jotakuinkin näin. Ja sit sataa tonne ylös kiinni. No nyt se hitsauskaus loppuvalla. Tänne tulee nyt tämmönen aika hyvä rakenne tästä. Nää kääntyy täällä hienosti. Tän tapin saa täältä sivulta päin pois. Lukitus tulee tällaisella pallolla, joka on jousikuormitettu. Tähän tappiin tehdään ura tai monttu. Ja kun tän lykkää paikalle, niin se kuula tippuu sitten sinne uraan ja pitää tän paikallaan. Se on sitten tältä sivusta päin helppo vaan tuupata tuo tappi paikalleen ja pois. Työntövarsi tulee nyt tänne hienosti. Sopii tuohon väliin. Ja se jatkuu sitten tällä putkella tonne eteenpäin. Tehdään siihen väliin nyt semmonen soviteholkki, mikä menee tänne sisälle ja tänne sisälle. Niin se ei ole sisähalkaisia tietenkään sama. Sorvilla saadaan tehty semmonen holkki, että nämä menee sitten linjakkain ja on sitten vahvoja siitä hitsauksesta. Tuo heittää vähän tämmösen raon vielä, niin parempi sit hitsata. Tästä tulee nää aisat nyt tällä aika hienosti. Ne liikkuu aika yllättävän iso liikematka itse asiassa. Eihän tän tyylisestä aurasta saa kovin korkealle nousemaan millään, mutta mulla on nyt ainakin ihan kohtuullinen. Nuo tarvii nuo aisat katkaista ja tehdä siihen mutka, että se saa sitten taittumaan tosta noita tukivarsien keskeltä, että ne ei ota sitten kiinni. Nämä aisat tuli aika hyvään vaiheeseen, kuten sitten nuo kaikki kiinnitysosat. Ne tarvii sitten hitsata, kun saa sitä kaasua ja tehdä nämä etupään osat sitten vähän myöhemmin. Tämä video taitaa olla niin pitkä jo, että taidetaan jatkaa seuraavalla osalla. Lisäksi tuli Saksasta tähän nämä nokat ja keinuvivut. Saksalainen myyjä oli ystävällinen, lähetti koko kannen näköjään. No, enpä mä sille mitään tee, mutta saa tästä tämmöiset imukaulat sitten vaikka varalle.